ajattelin tehdä pienen videoklipin parvekenäkymistä ennen kuin muuton parin kuukauden päästä tässä on edellinen kämppä. Sunnuntai-aamu, äänestä varmaan huomaa. Terveisiä Bangkokista täältä näyttää. Kaunis päivä. Ja tuolla menee Skytrainit, näkyy kohta ton talon takaa tulee. Siellä liikkuu, jos näkyy. Tosta ei oo hirveän pitkää matkaa, et se on vaan paristaa metriä siinä. Omaa parveketta. Vetaamaton sänky, totta kai. Jeps. Moi moi.